Heippa kaikille! Tervetuloa pitkästä aikaa uuden vlogin pariin. Mä en ole näitä tässä syksyn mittaan hirveästi kuvaillut, koska toisaalta olen ollut kiireinen ja toisaalta en ole tehnyt hirveästi mitään kauhean erityistä, koska tiedetystä syystä elämme kaikki luultavasti aika kotipainotteista elämää. Ja sen vuoksi en ole näitä ihan hirveästi sitten kuvailut, mutta tänään yritän vähän sitten jotain taas vaihteeksi. Ihan hirveät silmäpussit näköjään. Heräsin siis juuri. Mä siis nukun tällaisilla ohuilla patjoilla lattian tasossa, koska tähän pieneen huoneeseen ei saa mahtumaan kunnollista sänkyä. Mutta se tarkoittaa tällä talviaikaan sitä, että kun tulee kylmä ja tässä asunnossa varsinkin lattiat kylmenee, niin aina nukutun yön jälkeen mä herään aina pikkasen sillä niinku flunssaisena tai niinku nuhaisena ja kurkukipeänä ja ei siinä siis muuten mitään, koska se ei yleensä jatku koko päivää, mutta tällainen niin kuin korona-aikana se on pikkasen kuumottavaa heräillä silleen, että onko tämä nyt joku tauti vai johtuuko tämä vaan siitä, että mulla ei ole kunnollista sänkyä. Joten tällaisia ensimmäisen maailman ongelmia. En tiedä, oletteko huomannut mun muutamalta edellistä videolta, mutta mullahan on uusi kamera nykyään. Ostin itselleni tällaisen ihan oikean järjestelmäkameran, mikä on siis mun ensimmäinen järjestelmäkamerani. Tässä on ollut vähän opettelemista, mutta toivottavasti se on näkynyt teille parempana kuvanlaatuna. Ja muutenkin musta tuntuu, että mulla on taas uutta intoa kuvaamiseen, kunnon välineet. Mä sain kameran mukana kaikenlaisia muita lisätarvikkeita, joten nyt on kunnollista meininkiä. Jos ihmettelette, että minkä ihmeen takia mä laittaudun tässä, vaikka vietän suurimman osan päivästä kotona, niin se johtuu siitä, että mulla on kohta työhaastattelu. Mä oon siis edelleen ihan opiskelijana vieläkin, mutta haen kuitenkin tuohon opintojen oheen yhtä osa-aikaista työpaikkaa keväälle, niin sais vähän työkokemusta ja säästöjä. Kaikista parastahan näissä kaiken maailman etäsysteemeissähän on luonnollisesti se, että vyötäröstä alaspäin saa pukeutua niin mukavasti kuin haluaa. Tänäänkin asuna on siis villasukat ja pyjamahousut. Eikö se ole hyvä kaapa? Työhaastattelu meni aika hyvin, ei edes hirveästi jännittänyt. Se kesti vaan siis vartin, mutta silti jotenkin en mä tiedä, tommoset lyhyetkin pätkät tuntuu niin kuumottavilta, kun kysellään kaikkia kysymyksiä ja sitten pitäisi esittää olevansa hirveän fiksu, mutta mun mielestä se meni ihan ok. Että mä nyt on vähän huono ilmaisemaan itseäni sillä että mitkä ovat minun suuret vahvuuteni ja että kuinka hienosti olen hoitanut kaikki asiani, mutta ehkä mä nyt, no sen näkee sitten tällä viikolla, että miten siinä kävi, mutta ihan mielenkiintoinen kokemus. Ja ainakin mä näytin ihan semmoiselta niin kuin fiksulta toimistotyöntekijältä. Mä voisin tässä vaiheessa kertoa vähän kuulumisia, kun en ole teitä vlogin välityksellä tässä syksyllä lähestynyt. Mä tosiaan olin vähän niin kuin jo töissä tässä syksyllä, että mulla oli eräs niin kuin korkeakouluharjoittelujakso tuossa. Ja senkin takia, niin kuin, tai se oli se tavallaan, mikä piti mut kiireisenä tuossa pitkin syksyä, niin en sitten esimerkiksi työpäivistä oikein viitsinyt kuvata mitään vlogia tai muuta. Mutta nyt kun kyseinen harjoittelupätkä on jo takanapäin, niin olen sitten hyvin paljon viettänyt aikaa kotona. Myöskin tämän pandemiatilanteen takia, koska Pohjois-Karjalassakin ollaan nyt jo varmaan huonommalla tasolla tämän koronan suhteen kuin mitä aikaisemmin tänä vuonna, joten kaikkia julkisilla paikoilla hääräämistä täytyy vähän niin kuin rajoittaa ja olla varovainen. Mä oon pysynyt toistaiseksi ihan terveenä. Toivottavasti tekin olette.
Mutta sanotaanko, että muuten mun elämään tää korona ei ole ihan hirveästi vielä vaikuttanut. Koska olen tämmönen kotona oleva erakko, niin tää on ihan tuttua hommaa mulle tää, että ollaan 4 seinän sisällä useampi vuorokausi putkeen. Ja siis todellakin syksy on hyvin pitkällä. Oikeastaan voisi sanoa, että talvi on alkanut, vaikka tällä hetkellä ei ole lunta maassa. Eli paras vuoden aika, kun on pimeätä ja kylmää, mutta voisi tulla sitten lunta. Ja jouluhan on myös ihan kohta, mikä on myös erityisen kiva. Mä vietän tänä vuonna joulua aivan yksin täällä Joensuussa pitkästä aikaa. Se on oikein mukavaa mielestäni, koska saa sitten syödä mitä haluaa, milloin haluaa, ei tarvitse pukeutua mihinkään muuhun kuin pyjamaan tyyliin. Ja muutenkin saa niinku tehdä ihan sitä mitä huvittaa ja viettää joulua ihan omilla ehdoilla pitkästä aikaa, niin se on oikein mukavaa vaihtelua. Eikä se ole mun mielestä, tai niin kuin uskon, että varmasti monien ihmisten mielestä joku joulun ja uuden vuoden viettäminen täysin yksin on jotenkin surullista, mutta minä en koe sitä millään tavalla. Ja niin kuin, ehkä rohkaisisin myös teitä ajattelemaan, että kaikki yksinäiset eivät ole, tai kaikki yksin asuvat eivät ole yksinäisiä, tai kaikki yksin joulua viettävät eivät ole yksinäisiä. Ja sitä voi ehkä kokeilla joskus itsekin, jos siltä tuntuu, ei aina tarvitse mennä sukulaisten luo syömään kinkkua. Voi olla kotona ja syödä seitan kinkkua. Tällä hetkellä luettavana Miekkamyrsky 2 ja saan sen ihan tässä varmaan tällä viikolla loppuun ja sen jälkeen voin siirtyä sitten Korppien kesteihin, mikä onkin sitten viimeinen näistä Tulen ja jään laulukirjoista, jonka itse omistan. Olen siis senkin kertaalleen jo aiemmin lukenut, mutta mulla on ollut tänä vuonna projektina tosiaan lukea nämä kirjat uudelleen ja sitten ensi vuoden puolella voikin sitten siirtyä lainaamaan kirjastosta seuraavia osia. Ja edelleenkään en ole katsonut kyseistä sarjaa kuin 2 ensimmäistä kautta ja sitten lopetin, koska ärsytti liikaa. Ehkä mä joskus vielä katon sitäkin vähän enemmän. Seuraavaksi lähdetään lenkille. Ulkonahan on tullut pimeää jo 3 aikaan nykyään, mutta eihän se meitä haittaa, koska on heijastimet. Pieni vinkki kaikille siellä. Salaatti tähän pakkaukseen kanssa laittaa joku tämmönen kosteutta keräävä kangas, niin tää ei mätäne niin helposti tää salaatti täällä. Kello on 10, tarkoittaa sitä, että mä oon menossa nukkumaan. Pitää mennä aikaisin, jotta jaksaa aamulla herätä myöskin aikaisin. Kiitos kun olitte tämän päivän mun kanssa tämän vlogin välityksellä. Toivottavasti saitte tästä jotakin iloa irti, vaikka varsin tavanomainen kotipäivä olikin. Multa on tulossa vielä 1 video tämän vuoden puolella. Mikäli saan vain sen toteutettua haluamallani tavalla, siitä tulee toivottavasti varsin mielenkiintoinen ja vähän erilainen, mitä mun kanavalla yleensä on ollut, joten jääkääpä odottamaan sitä. Nyt tietysti on vähän oloa, jos mä en saakaan sitä tehtyä ja sitten olen teille luvannut näin suuria, mutta yritetään. Mutta siihen asti pitäkää itsestänne huolta, käyttäkää maskeja, pitäkää turvavälit, peskää käsiä, jne, pysykää terveinä ja me nähdään ensi kerralla. Hei hei!